10. luku. Seuraava päivä kului jokseenkin samaan tapaan kuin edellinenkin. Rouva Hurst ja neiti Bingley istuivat aamupäivällä jonkun aikaa potilaan luona, jonka paraneminen jatkui hitaasti. Ja illalla Elizabeth liittyi toisten seuraan salissa. Pelipöytä ei tänään kuitenkaan ilmestynyt näkyviin. Herra Darcy kirjoitteli kirjeitä ja neiti Bingley istui hänen vieressään, häiriten häntä alituisesti lähettämällä terveisiä hänen sisarelleen. Herrat Hurst ja Bingley panivat kahden miehen pikettipeliä, ja rouva Hurst seurasi pelin menoa. Elizabeth istui syrjässä neulomuksineen, ja vaarin otti huvitettuna herra Darcyn ja tämän naapurin välejä. Neidin alinomaiset huomautukset kirjoittajan sirosta käsialasta, tasaisista riveistä, kirjeen pituudesta ja niin edelleen, sekä kirjoittajan kylmäkiskoiset vastaukset olivat todella mielenkiintoista kaksinpuhelua ja vahvistivat yhä enemmän Elizabethin aikaisempaa käsitystä kummankin luonteen laadusta. Kuinka mielinsä neiti Darcy tuleekaan, kun saa tuollaisen kirjeen? Ei vastausta. Te kirjoitatte tavattoman nopeasti. Siinä erehdytte. Kirjoitan päinvastoin hyvin hitaasti. Kuinkahan paljon kirjeitä te saattekaan vuoden kuluessa panna kokoon, ja asiakirjeitä niiden joukossa? Huu, minua ihan puistattaa ajatellessani asiakirjeitä. Sittenpä on onneksi, että niiden kirjoittaminen lankeaa minun osakseni, eikä teidän. Mainitkaapa sisarellenne, kuinka kovasti minä ikävöin saada tavata häntä. Siitä pyynnöstänne jo kerran mainitsin. Pelkään, että te ette pidä kynästänne. Antakaas, kun minä teroitan sen. Minä olen mainio näppärä teroittamaan kyniä. Kiitos vain. Minä aina teroitan itse kynäni. Kuinka te osaattekaan kirjoittaa noin tasaisia rivejä? Ei vastausta. Kirjoittakaa sisarellenne, että olin kovin iloinen kuullessani, että harppu oli hänen mieleensä, ja kertokaa hänelle, että ihastuin iki hyväksi hänen verrattomasta pöytäliinamallistaan, joka on minusta äärettömän paljon kauniimpi kuin neiti Grantleyn piirtämä. Sallitteko ehkä minun säästää teidän ihastuksenne ensikirjeeseen? Tässä ei ole enää tarpeeksi tilaa sen tulkitsemiseen. Oh, samantekevä. Tapanhan hänet itsensä tammikuussa. Mutta kirjoitatteko te aina hänelle noin ihastuttavan pitkiä kirjeitä? Pitkiä ne tavallisesti ovat, mutta niiden ihastuttavuudesta ei ole minun asiani päätellä. Minä olen aina ajatellut, että sen, joka kirjoittaa niin helposti pitkiä kirjeitä, täytyy kirjoittaa aina kauniisti. Tuo ei ollut ollenkaan imartelevaa Darcylle, Caroline, huudahti hänen veljensä, sillä häneltä ei kirjoittaminen käy helposti. Hän miettii liian perusteellisesti pitkiä sanojaan, eikö totta, Darcy? Ainakin kirjoitan eri tavalla kuin sinä. Charles kirjoittaa niin huolimattomasti, ette te voi uskoakaan, huudahti neiti Bingley. Hän jättää pois puolet sanoista ja tuhraa loputkin aivan lukemattomiksi. Ajatukset kulkevat päässäni niin nopeasti, etten ennätä panna niitä paperille, ja siksi päivät vastaanottajat välistä pääse ollenkaan selville minun ajatuksistani. Teidän alistuvaisuutenne, herra Bingley, vääntää moittijalta aseet kädestä, huomautti Elizabeth. Mikään ei ole niin pettäväistä kuin näennäinen alistuvaisuus, sanoi Darcy. Useinkaan se ei ole muuta kuin pelkkää välinpitämättömyyttä toisten mielipiteestä ja välistä epäsuoraa kerskumistakin. Kummalla tavalla sinä tulkitset minun tämänkertaisen vaatimattomuuteni? Mitä se on muuta kuin kerskumista? Sillä sinä todella ylpeilet kirjoitusvirheistäsi, koskapa selität niiden muka johtuvan ajatustesi kerkeydestä. Jolle tuota suorastaan pidä jonain ansiona, niin ainakin kuvittelet herättäväsi sillä toisten mielenkiintoa persoonaasi. Joutuisuutta ja kerkeäkätisyyttä pidetään suurena ansiona, useinkaan muistamatta, että joutuin tehty työ on enimmäkseen hutiloitua. Kun aamulla sanoit rouva Bennetille, että jos päättäisit luopua Netherfieldistä, niin toteutuisi päätöksesi 5 minuutissa, ja sitä luulottelit mukavas mainioksikin urotyöksi puoleltasi. Mutta mitäpä kiitettävää itse asiassa onkaan moisessa hätäilemisessä, jolloin paljon tärkeitä asioita jää vaarin ottamatta ja tekemättä, ja josta ei ole tosi hyötyä itselle eikä muille. Oho, huudahti Bingley, jopa sinä menet liian pitkälle, kun muistuttelet kaikkia aamullisia hassutuksia. Ja kuitenkin, kunniani kautta, silloin minä uskoin todella niin kuin sanoin, ja uskon sen vieläkin. Ainakaan en ehdoin tahdoin tahtonut esiintyä joutavana hätikkönä naisten edessä. Olen kyllä vakuutettu, että uskoit sanasi todeksi, mutta enpä sittenkään luule, että lähtisit täältä sellaisella silmittömällä hopulla.
Sinun menettelysi olisi silloin aivan sattuman varassa. Ja vaikka jo istuisit hevosen selässä ja joku ystävä sanoisi sinulle, Bingley, tekisit kai paremmin, kun lykkäisit lähtösi ensi viikkoon, niin epäilemättä tekisit niin. Epäilemättä lykkäisit lähtösi vielä kuukauden päähän. Tuolla kaikella te olette ainoastaan todistanut, huudahti Elizabeth, ettei herra Bingley tehnyt oikeutta omalle sopuisalle luonnonlaadulleen. Te olette nyt kuvannut hänet paremmin kuin hän itsekään osaisi sen tehdä. Tunnen itseni perin imarrelluksi, sanoi Bingley nauraen, kun kannatte ystävääni hänen kuvatessaan minut lauhkeaksi lampaaksi. Mutta pelkäänpä, että te sen kautta annoitte asialle käänteen, jota hän ei mitenkään tarkoittanut, sillä arvaan hänen varmastikin panevan minun suurempaa arvoa, jos vastaisin hänen taivutukseensa jyrkästi kieltäen ja laskettaisin tieheni täyttä laukkaa. Sovittaisiko siis teidän myöhempi itsepäisyytenne herra Darcyn mielestä aikaisemman hätiköimisenne? Tuota, totta vie, en kykene oikein selittämään. Vastatkoon Darcy itse siihen kysymykseen. Sinä nähtävästi odotat minun rupeavan selittämään mielipiteitä, joita suvaitset sanoa minun omikseni, vaikken ikinä ole tunnustanut niitä omikseni. Pysyäksemme kuitenkin kosketellussa tapauksessa, neiti Bennet, tulee teidän muistaa, että tuo ystävä, jonka otaksuimme toivovan hänen vielä viipyvän täällä, lausui pelkän toivomuksensa perustelematta sitä millään tavoin. Ettekö siis pidä minään ansiona, että mies taipuu ystävänsä suostutukseen, alttiisti ja perusteluja pyytämättä? Sokea taipuminen ilman omaa vakaumusta ei ole kunniaksi kummallekaan. Minusta tuntuu, että te, herra Darcy, ette myönnä ystävyydelle ja hellyydelle minkäänlaista vaikutusvaltaa. Katsekin pyytäjään riittää usein pyydetylle, jotta hän taipuu pyyntöön, vaatimatta ollenkaan vakuuttavia todisteluja. En tässä tarkoita erityisesti tuota herra Bingleyn suhteen oletettua tapausta. Hänen menettelystään sellaisessa tapauksessa voimme keskustella, kun todellinen tilaisuus tarjoutuu. Mutta ylipäänsä, ja aivan jokapäiväisissä tapauksissa, kun ystävysten kesken toinen pyytää toista muuttamaan päätöksensä jonkin tärkeän asian suhteen, ajatteletteko te silloin hänestä halveksien, jos hän täyttää pyynnön ilman muuta? Eiköhän olisi viisasta, että ennen kuin käymme pitemmältä kehittämään tätä mielenkiintoista kiista-aihetta, ensin määrittelisimme tarkemmin kyseen olevasta pyynnöstä aiheutuvan ratkaisun tärkeyden sekä noiden miesten välillä vallitsevan ystävyyssuhteen syvällisyyden. Tottahan toki, huudahti Bingley. Älkäämme toki unohtako tärkeitä yksityisseikkoja, kuten miesparkojen pituutta ja painoa, sillä niillä saattaa olla enemmänkin merkitystä asian ratkaisussa kuin mitä te, neiti Bennet, osaatte arvatakaan. Sillä minä vakuutan, että jollei Darcy olisi noin pitkä hongankolistaja minun verraten, en osoittaisi hänelle puoltakaan sitä arvonantoa, jota hän nyt nauttii minun puoleltani. Ja minä väitän, että vaikea on ajatellakaan sen kunnianarvoisempaa patriarkkaa kuin Darcy saattaa olla erinäisinä hetkinä ja erinäisissä tilanteissa. Omassa kodissaan esimerkiksi, ja nimenomaan sunnuntai-illoin, kun hänellä ei ole mitään tekemistä. Herra Darcy hymyili, mutta Elizabethista tuntui, kuin olisi hän hiukan loukkaantunut, ja sen vuoksi hän tukahdutti naurunsa. Neiti Bingley kiiruhti kiihkeästi hillitsemään veljensä kevytmielistä pilantekoa. Huomaanpa, mihin sinä pyrit, Bingley, sanoi hänen ystävänsä. Sinä tahdot välttää väittelyä ja panna meidät tuppisuiksi. Ehkä olet oikeassa. Väittelyt minusta liiaksi muistuttavat sanakopua. Jos sinä ja neiti Bennet säästätte loppuottelunne siksi, kunnes pääsen karkuun kuulemasta sitä, niin olen hyvin kiitollinen. Sitten saatte minun puolestani otella mielenne hyviksi. Teidän pyyntönne, sanoi Elizabeth, ei vaadi minulta mitään uhrausta, ja herra Darcyn olisi kenties parempi lopettaa kirjeensä. Sen tehtyään Darcy pyysi naisilta vähän soittoa ja laulua. Neiti Bingley hypähti oitis pienon ääreen, ja pyydettyään Elizabethia kohteliasti aloittamaan, jonka pyynnön tämä yhtä kohteliasti torjui, istahti hän itse soittamaan. Rouva Hurst lauloi sitarensa säästämänä, ja selaillessaan sillä aikaa pienon kannella olevia nuottilehtiä ei Elizabeth voinut olla huomaamatta, että herra Darcy katseli usein ja tutkivasti häntä. Hänen oli vaikea arvata, minkä vuoksi tuo mainio mies valitsi juuri hänet ihailevan tarkastuksensa esineeksi, ja tietäessään olevansa Darcylle perin vastenmielinen, joutui hän yhä enemmän ihmeisiinsä. Muuta syytä hän ei lopulta voinut keksiä, kuin että hänen mielipiteensä ja lausuntonsa olivat Darcysta ehkä paljon nurinkurisemmat ja moitittavammat, kuin tämä oli olettanutkaan. Mutta tuo ajatus ei Elizabethia paljonkaan surettanut.
Hän välitti liian vähän tuosta ylpeästä herrasta, kaivatakseen hänen suosiollista hyväksymistään. Esitettyään joitakuita italialaisia lauluja, rupesi neiti Bingleyn muutteeksi soittamaan vilkasta skottilaista kansansävelmää, jonka johdosta herra Darcy sai aihetta lähestyä Elisabethia ja kysyä tältä: "Eikö tuo sävel houkuttele teitä, neiti Bennet, käyttämään tilaisuutta ja esittämään meille reelin?" Elisabeth hymyili, mutta ei vastannut. Darcy uudisti kysymyksensä, hiukan oudostellen tytön äänettömyyttä. "Ah, kuulin kyllä kysymyksenne jo ensi kerralla," sanoi tämä, "mutta en voinut heti päättää, mitä siihen oikein vastaisin. Te toivoitte tietystikin minun vastaavan myöntävästi, jotta saisitte mielihyviksenne moittia huonoa makuani. Mutta minusta on aina hauskaa torjua sellaiset yritykset ja vetää moittioitani nenästä. Olen sen vuoksi päättänyt vastata teille, ettei minua lainkaan haluta tanssia reeliä. Ja moittikaapas nyt minua, jos rohkenette." "En todellakaan rohkene." Elisabeth, joka oikeastaan oli tahtonut vastauksellaan ärsyttää häntä, oli hiukan ihmeissään hänen suopeasta mukautumisestaan. Mutta hänen omassa sävyssään oli ilkamoisuus aina niin viehkeän herttaista, että hänen oli vaikea ärsyttää ketäkään. Ja Darcy puolestaan tiesi, ettei vielä kukaan nainen ollut vaikuttanut häneen niin kiehtovasti kuin tuo pieni maalaistyttö. Jollei tämä olisi ollut niin halpaa sukua, niin Darcy olisi saattanut uskoa olevansa vaarassa ihastua häneen vakavastikin. Neiti Bingley näki tai epäili nähneensä kylliksi tunteakseen mustasukkaisuuden kalvavaa matoa. Hänen suuren huolensa rakkaan Janein pikaisesta parantumisesta liittyi palava halu päästä pian eroon tämän epämieluisesta sisaresta. Hän koetti usein herättää Darcyssa vastenmielisyyttä Elisabethia kohtaan jatkamalla vanhaa naljailuaan heidän otaksutusta naimisestaan ja hänen tulevasta avio-onnestaan. "Minä toivon," hän sanoi, kun he seuraavana päivänä kävelivät yhdessä puistossa, "että opetatte tämän mieluisan tapauksen jälkeen tulevan anoppinne hiukan suistamaan kerkeätä kieltään ja, mikäli mahdollista, nuorempia sisaruksia juoksentelemaan vähemmin upseerien parissa. Ja, jos sallitte minun kosketella niin arkaluontoista asiaa, koittakaa myöskin hillitä lemmittynne hieman liiaksi silmäänpistävää itserakkautta. Eikö teillä satu olemaan vielä joitakin muita toivomuksia minun tulevan kotionneni suhteen?" "Tottahan toki. Tietysti te asetatte tulevan enonne Philipsin ja tämän arvoisan puolison kuvat Pemberleyn taulukokoelmaan. Ne sopivat hyvin oman kuuluisan tuomarienonne viereen. Toimivathan molemmat miehet samalla alalla, vaikka vähän eri haaroilla. Mutta Elisabethin ne kuvaa te ette valitettavasti sinne saa, sillä mikä maalari voisikaan uskottavasti esittää tuota ihanaa silmäparia. Ei todellakaan kävisi helpoksi kuvata niiden vaihtelevaa ilmettä, mutta niiden värin ja muodon ja kauniit ripset voi kyllä hyvästi esittää." Samassa tuli heitä toisella käytävällä vastaan rouva Hurst ja puheenaihe itse. "En arvannut, että tekin aiotte lähteä kävelemään," sanoi neiti Bingley hiukan hämillään, peläten, että tulijat kenties olivat kuulleet heidän viime sanansa. "Teitte molemmat kerrassaan kelvottomasti karatessanne tänne yksin, puhumatta meille, minne lähditte," huudahti rouva Hurst harmissaan ja tarrautui Darcyn toiseen käsivarteen, jättäen Elisabetin kävelemään yksin heidän perässään. Polulle mahtui vain kolme henkeä rinnakkain. "Harmitellen naistensa epäystävällisyyttä," sanoi Darcy oitis. "Me emme kaikki mahdu tässä kävelemään. Lähtekäämme tuonne keskitielle." Mutta Elisabetillä ei ollut lainkaan haluja jäädä heidän parinsa, ja hän huudahti nauraen: "Ei, ei, pysykää vain siinä, missä olette. Te muodostatte ihmeen soman ryhmän. Neljäs henkilö pilaisi kauniin kokonaisvaikutuksen. Hyvästi." Hän juoksi iloisesti tiehensä ja nautti ajatuksesta, että hän pääsi jo päivän tai parin päästä palaamaan kotia. Jane oli jo siksi virkeä, että hän voi illalla tulla pariksi tunniksi toisten seuraan.